Noni, terve, meikäläiseni nimi on Jon Trox ja tervetuloa uuden videon pari. Tää video ei enää ole näitä. Tämä videon nimi tulee siitä, kun aina kun minulla on tallennustila vähistä jostain kumman syystä, niin kun mä yritän aina rendereitä videoita, kaikki mitä mä olen tänä päivänä kuvannut, niin sitten kun vähitellen rupeen valittamaan, että en tiedä miksei se anna. Vaikka tallennustila on vähistä, niin en tiedä miksi. Rupeen valittamaan aina juttua. Se on kyllä ärsyttävä. Muuten, kun tallennustila on vähittynyt, puhelin on tyhjennetty, niin videoista ja niin poispäin, niin sit kun tallennustila on taas lista, niin sit taas aina ja normaalisti renderöinä, ettei tule Sit kun mä yritän uudestaan, niin sama juttu jälleen Et mä kävin just suikkuussa ja siksi mun tukka on märkä. En oo vielä pelannutkaan, koska nämä videot pitäis saada ensiksi ja sitten vasta pelataan varmaankin. Ensiksi mä syön jotain. Vähän niinku en mä tiedä. No joo. Joo, aika hassu valitus, että Spile, mikä se nimi onkaan, niin se on aika hassu editori aina kun tallennustila on, niin näin kävin aina tunnin pituiselle videoillekin. Tuli vaan tänne lukon kylpypyyhe pestään olisiko 60. Jep, 60. Joo. En tiedä miksei valita, että juttua. Ja tuolla pyörii minun laittamia juttuja. Joo, mä pesen loput huomenna. Patalaput, yksi käsipyhe ja vaatteet. Siinä taisi ollakin. Mutta jos on moro.